Jumalan armoa ja rauhaa. Iloitkaa aina Herrassa. Onko se edes mahdollista? Tuntuu välillä niin raskaalta, taakalta koko kehotus. Voiko ilo olla raskasta? Valmistellessani tätä raamattutuntia sain hauskan karismaattisen kokemuksen. Minulla on tapana joka päivä lukea päivän tunnussana vanhasta ja uudesta testamentista alkukielillä, hebreaksi ja kreikaksi. Tammikuun 9. päivänä tänä vuonna pidin ennen lukutuokiota lyhyen rukouksen, jossa pyysin Jumalaa valaisemaan sanallaan minun päivääni. Uuden testamentin lukukappaleena oli tuolloin Filippiläiskirjeen 4. luku jae 8. Lopuksi veljet, ajatelkaa kaikkea, mikä on totta, mikä on kunnioitettavaa, mikä oikeaa, puhdasta, rakastettavaa ja kaunista. Mikä vain on hyvää ja ansaitsee kiitoksen. Puhuin tästä jakeesta myös vaimolleni Anni-Marialle ja totesin, että tänään olisi syytä miettiä kaikkea hyvää, minkä Jumala on meille antanut. Samana päivänä, muutama tunti myöhemmin, sain Hannu Kipolta sähköpostiviestin, jossa kuulin ensimmäisen kerran Toholammen raamattuopetukseni aiheen. Raamattuopetuksen pääotsikkona on Iloitkaa aina Herrassa. Kehotus iloita toistuu Filippiläiskirjeessä usein. Raamattutunnin otsikko Iloitkaa aina Herrassa tulee esille jakeessa Filippiläiskirje 4 ja 4 ja hieman eri muodossa Iloitkaa Herrassa jakeessa Filippiläiskirje 3 ja 1. Saatuani siis Hannulta otsikon, niin tiesin heti, millä tavalla tämä raamattuopetus tulee valmistella. On päädyttävä jakeesta Filippiläiskirje 4 ja 4, Iloitkaa aina Herrassa, 4 jaetta myöhemmin olevaan jakeeseen, josta Jumala oli aikaisemmin samana aamuna puhunut sanassaan minulle. Meidän tulee siis oppia jotakin siitä, kuinka kristityn tulee täyttää sydämensä kaikella hyvällä. Eli kerrataan vielä, millä kaikella meidän tulee täyttää sydämemme. Kaikella sillä, mikä on totta, kunnioitettavaa, oikeaa, puhdasta, rakastettavaa, kaunista. Kaikkea sitä, mikä on hyvää ja ansaitsee kiitoksen, tulee asua sydämessämme. Näin toimimalla pääsemme tuntemaan ilon, joka on Herrassa. Alkakaamme siis yhdessä tutkia tätä asiaa tarkemmin. Iloitkaa aina Herrassa. Virkkeessä on vain 3 sanaa ja jokainen niistä muodostaa oman tulkintaongelmansa. Ensinnäkin meille annetaan kehotus iloitkaa. Voidaanko minua kehottaa iloitsemaan? Eikö ilon pitäisi purkautua luonnostaan minusta? Minulle tapahtuu jotakin mukavaa ja sen vuoksi iloitsen. Mutta jos meillä onkin kaikki asiat huonosti, niin silloin kehotus iloitkaa tuntuu vieraalta, jopa ärsyttävältä. Toinen sana virkkeessä on aina. Onko todellakin niin, että meitä pitää aina kehottaa iloitsemaan? Entäpä jos koemme surua, emmekö silloin saa käydä läpi surutyötä? Ja emmekö koe jopa hävyttömänä sen, kun joku yrittää lohduttaa meitä surussamme sanomalla, kyllä se vielä iloksi muuttuu. 3. sana ja ongelma on Herrassa. Mitä lopulta tarkoittaa se, että iloitsemme Herrassa? Voimme ymmärtää sellaisen ilmaisun, että joku iloitsee uudessa kodissaan.
Mutta miten voimme iloita Herrassa? Miten sellainen ilo ilmenee ja miltä se tuntuu? Ilmaisu ilo Herrassa on seemiläinen tapa puhua ilosta. Esimerkiksi psalmissa 34 sanotaan suoraan hepreasta, kapula suomeksi käännettynä näin. Herrassa minun sieluni iloitsee, nöyrät sen kuulevat ja iloitsevat. Rukoilija löytää ilonsa Herrassa tai Herran yhteydessä, ja tämä ilo tarttuu kuulijoihin. Uusimmassa kirkkoraamatussa kohta on käännetty ymmärrettävämmälle suomen kielelle näin. Herran hyvyyden tähden minä ylistän itseäni onnelliseksi. Maan hiljaiset kuulevat sen ja iloitsevat. Psalmi 34 on kiitospsalmi, jossa rukoilija kiittää Jumalaa siitä avusta, jonka hän on saanut. Psalmin alussa rukoilija kertoo muille Jumalan palvelukseen osallistujille, että nyt tämä poika aikoo kiittää Jumalaa oikein kunnolla. Ilo pursuaa rukoilijan sisimmästä niin, että muutkin kuulevat ja näkevät. Kun kirjoittelin tätä raamattuopetusta kesällä, niin seurasin samalla kuinka lapsen lapselleni luettiin Raija Maulan kirjaa pehmeydeksi. Siinä pieni tyttö pitää kädessään helium-ilmapalloa ja tekstinä on, joskus ihan näkee, miten iloa on ilmassa. Juuri tällaisesta kaverista psalmi 34 kertoo. Temppeliin tulee ihminen, joka ei jätä arvailuille tilaa. Hän on iloinen, Herra on auttanut häntä, ja sitten psalmissa seuraa kiitoksen aihe. Jumala on pelastanut rukoilijan ahdistuksesta, siksi rukoilija on tullut Jumalan palvelukseen kiittämään Jumalaa ja suorittamaan hänelle kiitosuhrin. Kiitosuhrin yhteydessä valmistettiin aina myös kiitosateria, jonka osallisuuteen rukoilija kehottaa nyt omia ystäviään tulemaan. Kiitosuhria syömällä rukoilija katsoo voivansa antaa ystävilleen maistiaiset Jumalan hyvyydestä, jonka osallisuuteen hän itse oli päässyt. Ja nyt hän haluaa myös, että hänen ystävänsä pääsevät osalliseksi tästä ilosta. Psalmissa sanotaan näin. Katsokaa, nähkää omin silmin, maistakaa, katsokaa Herran hyvyyttä, onnellinen se, joka turvaa häneen. Psalmin 34 lopussa on rukoilijan opetus kaikille ystävilleen ja lopulta myös niille, jotka myöhemmin lukevat tai kuuntelevat psalmin sanoja. Rukoilija pyytää kaikkia luottamaan Herraan, joka auttaa ja pelastaa hädästä. Opetuksen tärkein osa lienee psalmin viimeisissä jakeissa, jakeet 20-23. Monet vaivat kohtaavat vanhurskasta, mutta kaikista niistä Herra hänet vapauttaa. Herra varjelee häntä, ei yksikään hänen luunsa murru. Jumalattoman tuhoaa hänen oma pahuutensa. Tuomion saavat vanhurskaan vihamiehet. Niitä, jotka turvaavat Herraan, ei kohtaa tuomio. Hän lunastaa heidät vapaiksi. Psalmissa 34 iloa opettaa siis henkilö, joka on saanut omassa elämässään nähdä Herran antaman pelastuksen. Hän juhlistaa sitä Jumalan palveluksessa ja kattaa ystävilleen upean kiitosaterian ja pyytää heitä osallistumaan ilonsa. Hän on lopulta jopa niin rohkea, että hän haluaa antaa opetuksen kaikille läsnäolijoille siitä, kuinka Herra pelastaa omansa hädästä. Siksi on syytä iloita. Jumala on voimallinen. Hän rakastaa ja hän haluaa auttaa. Toinen valaiseva esimerkki siitä, mitä ilo Herrassa merkitsee, löytyy Nehemian kirjasta.
Nehemia on pontevilla toimenpiteillään saanut monia hyviä uudistuksia aikaan Jerusalemissa ja Juudassa. Hän on rakentanut Jerusalemin kaupungin suojaksi muurin ja laatinut maareformin, jonka mukaan köyhien maanviljelijöiden asemaa helpotettiin. Hän piti myös huolta siitä, että kansan keskuudessa alettiin jälleen kunnioittamaan Jumalan sanaa. Nehemian kirjan 8. luvussa kerrotaan, kuinka kansa kokoontui Nehemian, kirjurin ja papin Esran sekä hänen virkatoveriensa johdolla lukemaan ja tutkimaan Jumalan sanaa, Mooseksen kirjoituksia. Hengellinen kokoontuminen tapahtui 7. kuun 1. päivänä, jolloin vietettiin uuden vuoden juhlaa. Jos joku ihmettelee, miksi uuden vuoden juhlaa vietettiin 7. kuussa, niin syynä oli erilaiset kalenterisysteemit. Muinaisessa Israelissa tilanne on vähän sama kuin kirkkovuotemme uuden vuoden juhlan kohdalla. Kirkkovuoden alku ei sijoitu tammikuun 1. päivälle, vaan 1. adventtiin, marraskuun loppuun tai joulukuun alkuun. Mutta mennään tuohon Nehemian kirjan kohtaan. Esra jatkoi lukemista ja sanoi, menkää koteihinne, nauttikaa hyviä ruokia ja juomia ja lähettäkää maistiaisia niille, joilla ei itsellään ole mitään. Tämä päivä on pyhitetty meidän Herrallemme. Älkää siis olko murheellisia, vaan iloitkaa, sillä Herra on teidän voimanne. Leeviläisetkin tyynyttivät kansaa sanoen, olkaa levollisia, tämä päivä on pyhä, älkää olko murheissanne. Ja kaikki lähtivät aterioimaan, ja he lähettivät maistiaisia ja viettivät suurta ilojuhlaa, sillä he olivat ymmärtäneet sen, mitä heille oli puhuttu. Nehemia kehottaa kansaa unohtamaan murheensa ja keskittymään siihen hyvään, jota Jumala on tehnyt. Mooseksen laissa on kehotus syödä hyvin ja muistaa, että uuden vuoden juhla on pyhitetty Herralle. Herra on tehnyt suuria ja mahtavia tekoja Israelille. Siitä tulee kiittää ja iloita. Nehemian kehotus, iloitkaa, sillä Herra on teidän voimanne, on sanatarkasti heprean mukaan käännettynä, Herran ilo on teidän väkevyytenne. Heprean tapa ilmaista asia, Herran ilo on teidän väkevyytenne. Se ilmentää hyvin sen, mistä on kysymys. Ihmisen ei tarvitse puristaa itsestään ulos iloa, sillä lopulta kysymys on Herran ilosta, jonka osallisuuteen ihminen pääsee. Murheellinen saa siis tulla Jumalan luokse ja hammentaa Herran läheisyydessä iloa itselleen, niin kuin janoinen ammentaa lähteestä vettä ja virvoitusta itselleen. Alamme päästä jo jäljille siitä, mihin apostoli Paavalin kehotus, iloitkaa aina Herrassa, perustuu. Palataanpa siis nyt takaisin Paavalin kirjeen äärelle ja luetaan Filippiläiskirjeen 4. luvun jakeet 4-8. Iloitkaa aina Herrassa, sanon vielä kerran, iloitkaa. Tulkoon teidän lempeytenne kaikkien ihmisten tietoon. Herra on jo lähellä. Älkää olko mistään huolissanne, vaan saattakaa aina se, mitä tarvitsette, rukoillen, anoen ja kiittäen Jumalan tietoon. Silloin Jumalan rauha, joka ylittää kaiken ymmärryksen, varjelee teidän sydämenne ja ajatuksenne, niin että pysytte Kristuksessa, Jeesuksessa. Lopuksi, veljet, ajatelkaa kaikkea, mikä on totta, mikä on kunnioitettavaa, mikä oikeaa, puhdasta, rakastettavaa ja kaunista, mikä vain on hyvää ja ansaitsee kiitoksen. Vanhan testamentin taustat auttavat meitä nyt näkemään selvemmin, kuinka juutalainen apostoli ja paljon vanhaa testamenttia lukenut Paavali
Kristuksen valtuuttamana apostolina opettaa ilosta. Paavalin kehotukset iloon liittyvät siihen hyvään, mitä Jumala on tehnyt. Ilo ei ole väkisin puristettua, vaan kehotus kääntää katseen Jumalan tekemään ja toteuttamaan hyvään. Luetaanpa siis Paavalin tekstiä nyt tarkasti. Ensimmäinen opetus on se, että ilo on tarttuvaa ja tuo mukanaan aina myös kristityn sydämestä hyviä puolia, pyhän hengen synnyttämää hedelmää. Paavali mainitsee tässä yhteydessä lempeyden. Kun kristityn valtaa Herran antama ilo, niin hän näkee myös Herran luomistyön hyvyyden. Jumala on luonut kaikki ihmiset rakkaudella, ja rakkaudessaan hän on lähettänyt poikansa maailmaan pelastamaan kaikki ihmiset. Kun ilo Herrassa valtaa mielemme, se auttaa meitä suhtautumaan lempeästi muihin ihmisiin. Toiseksi Paavali opettaa, että Herra on lähellä. Tämä näkyy ennen kaikkea siinä, että Jumalan poika syntyi maailmaan ja on näin tullut lähelle meitä jokaista. Maailmassa on siis elänyt ihminen, joka on kuollut meidän puolestamme. Hän on kuoleman voittaja ja meidän luojamme. Hän on lisäksi luvannut saapua takaisin viimeisenä päivänä, ja hänen tuloaan kristityt odottavat. Kristuksen paluuta kohti maailmamme vyöryy väistämättä. Kolmanneksi Paavali opettaa, kuten Nehemia aikoinaan, siirtämään kaiken murheen pois. Kun ihmiskunta on pelastettu Jumalan suurien tekojen seurauksena synnin ja kuoleman valtapiiristä, niin katse saa täydellä syyllä olla kiinnitettynä tähän Jumalan pelastustekoon. Kristitty saa nähdä, opetella ulkoa ja uskoa Jumalan hyvyyteen ja huolenpitoon. Jumala on lopulta suuri ja väkevä. Hän osaa auttaa jokaista kristittyä hänen erilaisissa elämäntilanteissaan, kun ihminen kristitty vaeltaa kuoleman varjon maassa. Neljänneksi Paavali muistuttaa rukouksen merkityksestä. Psalmin 34 rukoilija saapui Jerusalemin temppeliin tietoisena niistä lupauksista, jotka oli annettu. Salomo oli nimittäin temppelin vihkimisrukouksessaan, kuten ensimmäisen kuningasten kirjan luvusta 8 luemme. Salomo oli pyytänyt Jumalaa aina kuulemaan rukoukset, jotka Jerusalemin Herran huoneessa lausutaan. Psalmin 34 rukoilija ei tule siis temppeliin sillä mielellä, että jos nyt Jumala sattuisi ehkä kiireittensä keskellä kuulemaan pienen huokauksen tai vaivaisen kiitoksen, joka ihmissydämestä lähtee. Ei näin, vaan psalmien kirja opettaa, kuinka ihmiset eri tilanteissa saapuivat temppeliin luottavaisina. Jumala on läsnä. Jumala kuulee varmasti kaikki rukoukset. Niinpä esimerkiksi psalmien kirjassa monet kymmenet valituspsalmit päättyvät säännöllisesti kiitokseen. Valituspsalmeissa rukoilija pyytää ensiksi Jumalalta apua hätätilanteeseensa, ja siksi hän päättää rukouksensa niin, että hän alkaa kiittää Jumalaa siitä avusta, joka on tulossa. Jumala siis kuulee ja Jumala tulee auttamaan. Apu ei ole vielä käsillä, mutta se on tulossa, sillä rukouksen on kuullut ei mikään Mr. Nobody, vaan kaikki valtias Jumala. Viidenneksi Paavali tuo esille Jumalan rauhan, joka tulee ympäröimään rukoilijaa. Jumalan rauha varjelee rukoilijan. Kysymys ei ole kristityn omasta yrityksestä rauhoittaa mielensä. Jumalan antama rauha perustuu hänen omiin tekoihinsa. Niin kuin Jumala Vanhan testamentin aikana antoi Israelille rauhan ajan,
Niin Jumala on Uuden testamentin aikana lahjoittanut maailmalle oman poikansa. Tämä Jumalan pelastusteko takaa rauhan, kuten Paavali muualla kirjoittaa roomalaiskirjeen luvussa 5, 2 ensimmäistä jaetta. Kun nyt Jumala on tehnyt meidät, jotka uskomme vanhurskaiksi, meillä on Herramme Jeesuksen Kristuksen ansiosta rauha Jumalan kanssa. Kristus on avannut meille pääsyn tähän armoon, jossa nyt lujasti pysymme. Me riemuitsemme siitä toivosta, että pääsemme Jumalan kirkkauteen. Luettu roomalaiskirjeen kohta havainnollistaa osuvasti Paavalin ajattelun. Jumalan pelastusteko on kaiken alku. Se saa aikaan rauhan. Ja rauha taas tuo mukanaan ilon ja riemun. Kuudenneksi Paavali muistuttaa kristittyä siitä, kuinka heidän tulisi muistaa Jumalan hyvät teot. Nehemian aikalaisia kehotettiin Jumalan sanan mukaan muistamaan, mitä hyvää Jumala oli kansalleen tehnyt. Sen seurauksena tuli järjestää juhlapidot. Sama pätee kristittyihin. He saavat muistaa ja ajatella, mikä on totta, mikä on kunnioitettavaa, mikä oikeaa, puhdasta, rakastettavaa ja kaunista, mikä vain on hyvää ja ansaitsee kiitoksen. Kaikki nämä asiat kietoutuvat lopulta yhden ja tärkeimmän asian ympärille. Jumalan poika on tullut maailmaan syntisiä pelastamaan, ja sen ohessa kaikki muutkin maalliset asiat löytävät sopivasti oman paikkansa. Palataan lopuksi vielä psalmin 34 sanomaan. Siinähän iloa pursuava rukoilija, joka oli kokenut Jumalan avun elämässään, kehotti maistamaan, että Herra on hyvä. Kyseessä oli kiitosateria, joka valmistettiin kiitosuhrin antimista. Kristityt pääsevät myös osallisiksi kiitosuhrista ehtoollisella. He syövät Kristuksen ruumiin leivässä ja juovat hänen verensä viinissä. He saavat maistaa, kuinka Herra on hyvä. Psalmin 34 lopussa muistutettiin siitä, kuinka vanhurskas voi joutua moniin kärsimyksiin, mutta Jumala pelastaa hänet lopulta kaikesta ahdistuksesta. Takeena tästä on lupaus, ei yksikään hänen luunsa murru. Lupauksen tarkoituksena ei ole väittää, että kristitty ei koskaan katko luitaan, vaan lupaus on muistutus siitä, mitä tapahtui vapahtajallemme, Jeesukselle Kristukselle. Hänet ristiinnaulittiin ja hän kuoli palleanlihaksen kramppiin ja tukehtui. Johanneksen evankeliumissa Jeesuksen kuolemaa muistellaan näin. Silloin oli valmistuspäivä ja alkava sapatti oli erityisen suuri juhla. Jotta ruumiit eivät jäisi sapatiksi ristille, juutalaiset pyysivät Pilatukselta, että ristiin naulituilta lyötäisiin sääriluut poikki ja heidät otettaisiin alas. Niinpä sotilaat katkaisivat sääriluut niiltä miehiltä, jotka oli ristiin naulittu Jeesuksen kanssa, ensin toiselta ja sitten toiselta. Jeesuksen luo tultuaan he huomasivat hänen jo kuolleen, eivätkä siksi katkaisseet hänen sääriluitaan. Yksi sotilaista kuitenkin työnsi keihään hänen kylkeensä, ja haavasta vuoti heti verta ja vettä. Se, joka tämän näki, on todistanut siitä, jotta tekin uskoisitte. Hänen todistuksensa on luotettava, ja hän tietää puhuvansa totta. Näin tapahtui, jotta toteutuisi kirjoituksen sana. Häneltä ei saa rikkoa ainoatakaan luuta. Toisessa kirjoituksessa taas sanotaan, Sakaran kirjassa siis, he katsovat häneen, jonka ovat lävistäneet. Psalmin 34 rukoilija opettaa profeetallisesti ystävilleen sitä, kuinka Jumala lopulta aina pelastaa omansa. Kristuksen kohdalla ahdistus merkitsi kidutuskuolemaa
ja tukehtumista. Kristusta ei hylätty tällaisellakaan hetkellä, vaan psalmin 34 viimeinen lause vanhurskaille on Jumalan lupaus myös Kristuksen kohdalla. Hän lunastaa heidät vapaiksi. Jos lyhyesti yhteenvedon omaisesti kiteytettäisiin tämän Raamattutunnin aihe, se voitaisiin sanoa näin. Jos sinä olet tänään iloinen, elämässäsi on tapahtunut iloisia asioita ja riemu täyttää sydämesi. Raamatun kehotuksen mukaan tämä ilo ei vielä riitä. Sinua kehotetaan tulemaan osalliseksi Jumalan ilosta, jonka hän on valmistanut koko maailmalle Jeesuksessa, Kristuksessa. Jos taas olet tänään murheellinen, suru täyttää mielesi, niin yhtä lailla tämä sama kehotus tulla osalliseksi Jumalan aikaansaamasta ilosta koskee sinua. Ole armoitettu sinä, jolle Kristus sanoo tänään, sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi. Aamen.